Miten sä treenaat rauhaa? Mä treenaan meditoimalla. Mikä se sun meditaatio on? Koska toi on yksi semmoinen asia, että mä itse rukoilen, ja sit mä yritän niinku ottaa sellaisia niinku meditaatioaspekteja siihen. Mm-hmm. Se on tietyllä tavalla niinku meditaatio. Kyllä. Mutta mä haluaisin myös niinku oppia, mitä muutkin ihmiset tekee. Mä oon huomannut, että kaikki menestyneet ihmiset niinku meditoi. Mun meditaatiotyyli, mä oon oppinut sen Hare Krishnoilta. Ja se meditaatio on Krishnan, eli Jumalan pyhien nimien lausumista. Ja se on se tietty määrä, mitä me lausutaan. 108 on yhdessä helmessä ja 16 kertaa sitä. Ja se on niinku tavallaan se päivän, semmoista niinku vakavamielisesti harjoittavien, semmoinen päivän minimi. Semmoinen perus. Kyllä. Ja se on pari tuntia päivässä. Siinä menee about pari tuntia. Ja miten sä jaottelet sen? Teet sä niinku pari tuntia putkeen vai onko se niinku... Paras on tehdä putkeen ja aamulla, mutta sitten totta kai niinku aikapaikkaolosuhteet muuttuu eri paikoissa. Jos mä olisin vaikka luostarissa, niin mulla olisi varmasti aika tehdä se sen sijaan, että mä viimeisen päälle laitan hälytyskello toimimaan, että se ehtii just varmaan niinku siellä aamupalat lähtee töihin tai ulos, niin mä toki teen päivän aikana. Päivän aikana ja se on semmoinen simppeli mantra, mulla on ne helmet siinä kädessä. Ja sit mä vaan lausun sen mantran siinä, että Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Tuo oli meditatiivisen ääneen, ja tää oli yksi mantra. Sitten sitä 108 kertaa, se on yksi kierros, ja sitä 16 kierrosta. Ja sit siinä tajuu, sen tarkoitus ei tietenkään ole se, mä tein äskettäin yhden postauksen, missä mä kirjoitin, että mantra-meditaatio ei kannata tehdä puhelinkädessä. Tiedätkö, kun sulla on se siinä, että sä alat yhtäkkiä vaan selaa Instagramiin, niin kuin ihan tyrmä juttu. Minkä takia sä selaat tätä puhelin pois? Keskityt siihen, kuulet sen, se on se äänivibraatio, minkä sä kuulet. Ja sit tavallaan sen takia sä keskityt siihen. Ja mä oon tehnyt sitä jo tätä 16, tai silleen niin kuin parhaani mukaan jo vähän yli 6-7 vuotta. Ja sit mä oon niin kuin siinä välissä huomannut. Se ei mitään sä teet tänään ja yhtäkkiä sun pitäisi olla joku, tiedät sä, mindfulness-kaveri. Ja mun syytteihän on toki enemmänkin uskonnolliset kuin pelkästään meditatiiviset, mutta kun se on osa sitä automaattisesti, niin... get one free, mä oon huomannut, että kyllä siinä oikeasti alkaa enemmän keskittämään paljon paljon paremmin asioihin ja ymmärtää sen ulkoisten niin kuin ärsykkeiden torjunnan ehkä paljon paremmin, että pysyy olemassa tietoisemmassa tilassa ja se on mikä tavallaan on kiitollinen, eli kiitos vaan kaikille munkeille. Thank you, shout out to Hare Krishna. Hello munkit. Tuo oli hyvä pointti, mitä sä sanoit, että yleensä sille aloittelijana, meditoinnin aloittelijana, mä koen itseni, mä mietin silleen, että okei, mun ajatukset sinkoilee kaikkialle ja tuntuu jotenkin, että on tosi vaikea, että se niinku rauhoittuu ja keskittyy. Mihin sä keskityt, että kun sä sanot niitä mantroja, keskityt sä siihen mantraan ja siihen mantran lausuntaan tai miten se menee? Joo, just siihen mantraan. Sen takia mantra-meditaatio on mun mielestä paljon helpompi, kun sulla on jotain, mihin keskittyä. Se on se mantra, kun sä chanttaat sitä mantraa, niin sä kuuntelet samalla, kun sä chanttaat sitä mantraa. Ja sen takia tavallaan sä pystyt keskittymään siihen. Jos sä esimerkiksi mietit vaikka jotain tyhjyyttä tai jotain, tiedät sä, niin aika helposti. Mieltä on tosi vaikea voittaa. Se vie sut saman tien yhtäkkiä silleen, että jätski, pizza. Kotitehtävät, apua, deadline lähestyy, niin sen sijaan, että sä varat itselle sen tietyn ajan ja sä toistat sitä, niin se on paljon avuliaampi. Mutta aloittelijalle, mä kuulin erään, olin keskustelemassa erään muunkin kanssa, mun hyvän ystävän, ja hän sanoi aika mukavasti sen, jotenkin kun mä kysyin itsekin, että se ei ole helppoa. Se on kiva sanoa, että tehdään näin monta ja näin paljon ja se auttaa ja näin poispäin. Mutta se ei ole helppoa, kun se mieli menee sinne tänne ja jotenkin alusta tulee vähän niin kuin paha olo. Ahdistunut olo. Että mikä tälle on niin kuin ratkaisuksi. Ja sitten sehän sanoi tosi hyvin sen, niin kuin sen asian. Se, että se on vähän niin kuin sä siivoot semmoista pölyttynyttä peiliä. Siinä on tosi paljon pölyä. Sä siivoot sitä. Ja sitten totta kai se pöly voi tulla vähän sun päälle, kun sä aina siivoat eri pintoja ja sitten se pöly tulee päälle. Se ei ole yleensä heti siisti. Vaan sun pitää vetää monta rundia. Jatkuvasti, kunnes sä tajut siinä peilissä näkyy sun naama. Ja sitten sä näet sen niinku puhtaasti. Ja sitten se peili menee rikki. No ei. Toivottavasti ei mene. Mut joo, point. Et siinä mielessä se on se, että se on pikku hiljaa. Kaikki asiat.
liikunnassa pikkuhiljaa tulee tulokset. Opit mitä tahansa pikkuhiljaa. Tutkinnotkin jotain 5 vuoden tutkintoja. Eihän se tarkoita, että sun pitäisi päivässä oppia jotain. Se on, consistency on tärkeää. Ja kärsivällisyys. Ja kärsivällisyys. Ja se on, mikä yleensä uuden vuoden lupauksessa katoaa. Joo, jotenkin toivoo aina, että mä en tiedä, onko se, se on aina ehkä ollut kautta aikoja, mutta tiedätkö, asiat, hyvät asiat vaatii toistoja, vaatii aikaa. Ja toi on ehkä semmoinen asia, mitä yleensä niin kuin nuoret tai meitä nuoremmat, tiedätkö, niin kuin ei, tai mä voin kuvitella, kun mä olin nuorempi, tiedätkö, halusi asiat niin kuin tosi nopeasti, että päästä siihen huippuosaajaksi tai validoida itsensä. Mutta nyt kun on kasvanut vanhemmaksi, niin jotenkin ymmärtää, että, sillä, että hei, asiat vie oikeasti aikaa. Et silloin kun oli junnu, että se katsoi jotain Arnold Schwarzeneggeria silleen, että okei, no mä teen ton nopea salli, sit sä tuut himaan, sit sä katsot peilissä ja silleen, mä en näytä nyt Arnoldin tai joltain huippubodarin. Yeah. Mut sit kun on kasvanut vanhemmaksi ja ymmärtää, että hei, se vaatii aikaa myös ja toistoa ja se vaatii, että jaksat sä tehdä tota niin kuin päivä päivän jälkeen, niin sama juttu varmaan meditaatiossa. Noi chantit, mitä te sanotte, tarkoittaako ne jotain tiettyä, niin kuin, että mitä se tarkoittaa suomen kielellä? Se mantra itsessään, se on niin kuin, se mantra on Jumalan pyhiä nimiä, Krishnan nimiä, Krishnan energian nimiä ja käytännössä se siinä niin kuin periaatteessa siinä, se on rukous samalla. Siinä rukouksessa tavallaan sanot, että oi Jumala ja Jumalan energia, ottakaa minut palvelukseenne. Se on niin kuin se, sen takia se palvelinen on aika vahva mulla, se asenne. Ei silleen, että mä oon niin kuin siivamassa jo kaikki sen lattioita, se on niin kuin palvelemista, vaan palvelusasenne on niin kuin palveluhenkinen. Niin, no sehän on joo, ihan oikeastaan suomenkin termi palveluhenkinen. Ei se tarkoita, että se asiakas palvelee, esimerkiksi on sun orja tai jotain, vaan se on palveluhenkistä, ja se auttaa sua mielellään. Joo, ja sitten se on ehkä semmoinen, että hän kokee iloksi, että pystyy palvella. Kyllä. Right? Ja harva ihminen kokee sitä. Kyllä. Että hän nauttii siitä, että hän pääsee palvelemaan, koska hän kokee, että hän pääsee toteuttaa itsensä palvelemalla. Sä puhut ehkä tästä. Joo, ja joissain ammateissa on pakko. Mieti, että politiikassa, jos sua ei oikeasti kiinnostaisi kansan asiat, niin siis aika väärä paikka olla niin kuin politiikassa siinä mielessä. Eli se on yksi asia, että palvelemme, että mä haluan tehdä tälle yhteiskunnalle jotain hyvää. Mä haluan tuoda lisäarvoa. Lisäarvoa, jotain parempaa. Muutenhan sä voit olla tyytyväinen, että joo, joku teki jotain. Se on jatkuvaa kehittämistä. Sehän ei ole niin kuin yksi päätös ja siinä kaikki. Muutenhan me voitaisiin kaikki kokoontua yhteen ja päättää, että kaikilla on kaikkea kivaa ja äänestää siitä. Tai ei tarvitsisi äänestää, koska kaikki saa kaikkea. Ei, se on pikku prosessi ja se on jo asia kerrallaan ja se vaatii omaa aikaansa. Sen takia meillä on poliitikkoja, jotka sitä edistää, on työntekijöitä, virkamiehiä, jotka sitä edistää, ja eräällä tavalla koko yhteiskunta edistää sitä asiaa omilla pikkukanteiltaan. Ja mä koen, että mun puoli siinä on nimenomaan olla se politiikan puoli. Tuli vaan mieleen, että meillä on itse asiassa aika samanlainen meditaatio, niin kuin meidän 5 rukouksen lisäksi, missä me ylistetään 33 kertaa, niin kuin sanotaan alhamdulillah, että me kiitetään Jumalaa ja ylistetään Jumalaa. Ja mitä mä oon yrittänyt itse tehdä henkilökohtaisesti on, että jotta se ei olisi vaan sitä, että mä vaan sanon sen sanan, niin mä yritän niin kuin miettiä jotain asioita, mistä mä oon kiitollinen. Tiedätkö, mä oon sille, että okei, tiedätkö, että mä oon terve, mulla on kattopään päällä, tiedätkö, mulla on asiat, mitkä on hyviä. Mä mietin niitä samalla, kun mä chanttään sitä, että mä annan sille chanttäykselle niin kuin merkityksen, tai sille, että okei, tos, tiedätkö, mä jaan niitä eri siunauksia, mitä mä koen, että mä käyn läpi elämässä, niin kuin mä annan niille asioille.